No niin, hyvää puolipäivää messuyleisölle ja Erkki Tuomiojalle. Mä olen Veli-Pekka Leppänen, historian tutkija. Mä haastattelen puolen tunnin ajan ministeri ja kansanedustaja Erkki Tuomiojaa. Aiheena on tämä muutamia viikkoja sitten ilmestynyt hänen päiväkirjansa viides nide, lievää voimakkaampaakin tyrmistystä, poliittiset päiväkirjat vuodelta 2003-2004. Me ollaan siis tehty viiden kirjan ajan yhteistyötä. Mun tehtäväni on editoida, hieman lyhennellä ja stilisoida. Erkki vastaa tietysti kaikista ajatuksista ja kirjauksista. Kerropa lyhyesti ensin, meillä on puoli tuntia aikaa, mutta jos sä aloitat, kerro hieman päiväkirjan kirjoittamisen luonteesta. Mitä funktioita sulle on sillä? Joo, kuten mä olen aikaisemminkin kertonut, niin tämä päiväkirjan pitäminen lähti siitä, tai muistiinpanojen, päivittäisten muistiinpanojen tekeminen lähti siitä, että mä havaitsin, että jos ei tee muistiinpanoja, niin ei muista mitään. Ja historian tutkijana tietysti myöskin on törmännyt siihen, miten epäluotettava jälkikäteismuisti on. Joten mä lähdin tekemään näitä vuodesta 70, noin 73 vuodesta alkaen säännöllisesti näitä muistiinpanoja. Ei missään muussa tarkoituksessa kuin siinä, että jos joskus kirjoittaisin jotain näistä asioista tai muistelmien tapaista, niin olisi sitten alkuperäistä aineistoa käytettävissä. Ei mulla ollut mitään aihetta alun perin lähteä tätä julkaisemaan sen kummemmin. Mutta sitten kun tutustuin Harold Nicholsonin päiväkirjoihin, britithän pitävät päiväkirjoja, se on siellä niin kuin aika yleinen ja arvostettu kirjallisuuden laji. Meillä esimerkiksi politiikassa mukana olevat ihmiset, niin harvat pitävät päiväkirjoja tai julkaisevat niitä. Tunnetun on tietysti Paasikiven päiväkirjat, mutta esimerkiksi mun poliitikopiireissä mä en tiedä suoralta kädeltä ketään muuta, joka tekisi yhtä säännöllisesti päivittäisiä muistiinpanoja. Toki ihmiset laittavat sitten ylös joistakin tilanteista muistiinpanoja. Ja nämä on siis kirjoitettu sillä tavoin, että mä olen samana päivänä tai viimeistään kahden päivän sisällä laittanut ylös muistiinpanoja. Ne eivät ole sanatarkkoja, joitain kohdin mä olen pyrkinyt ehkä tekemään jossain kokouksissa jopa ihan sanatarkkoja muistiinpanoja, mutta se on harvinaista. Kyllä ne on sitten niitä mielikuvia, joita on tuoreeltaan jäänyt käsiin ja jäänyt mieleen, ja niitä pannut sitten paperille. Ja tietysti se on aika lailla tällaista reaktiivista toimintaa, että en ole ajatellut, että miltä tämä näyttää mahdollisesti julkaistuna tai 10 vuoden päästä, vaan se on nimenomaan se välitön tunnelma. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että monelta osin ne ovat tietysti sitten omatkin käsitykseni asioista ovat voineet muuttua myöskin henkilöistä, koska olen tietysti noin aika suoraviivaisesti arvioinut tapaamieni ihmisiä ja tilanteita ja merkinnyt ne tunnelmat sellaisenaan ylös. Ja nyt kun näitä on toimitettu ja sinulla on pitkä kokemus näiden toimittamisesta myös, niin voit sen vahvistaa, että nämä on todellakin ihan alkuperäismuodossa. Mitään ei ole muutettu, ehkä joku pilkku tai piste voitu sinne lisätä, mutta sitten sitä on editoitu niin, että nyt tästäkin on varmaan noin 1/4 alkuperäistavarasta pois. Ihan tällaista henkilökohtaista asiaa ja kaikkia lenkki- tai urheilusuorituksia en ole ottanut mukaan, vaikka niistäkin tietysti aina päivittäiset muistiinpanot ollut. Joo, tämä tuoreushan on nimenomaan, ja päiväkohtaisuus on näiden suuri ansio, ja se, että nämä tulee olemaan tulevia historian lähteitä, ja on jo ollutkin aika monelle tutkijalle, ja tiedän, että Lipponen esimerkiksi käyttää muistelmissaan tätä rinnakkaislähteenä omilleen. Ja mulla tuli tällainen muistikuva, Erkki oli silloin, kun ensimmäinen osa tuli, hän oli TV:ssä jossain ohjelmassa haastateltavana. Nuorehko toimittaja kysyi, silloin oli 3 vuoden periodi se ensimmäinen 90-luvulta, kysyi, että onko sinulla enemmän näitä. Tuomioja katsoi hämmästyneenä, että minä olen kirjoittanut päiväkirjoja vuodesta 1973, minulla on kotona näitä 10 000 sivuja. Ja tästä me nyt olemme saaneet siis pilkottua nyt. Mitä me ollaan saatu? 13-14 vuotta nyt kasaan. Ja,
ehkä jatkamme tästä. Mennään tämän kirjan teemoihin. Vuodet on siis 2003-2004. Silloin vuosi alkoi aika painostavissa tunnelmissa Irakin takia. Kerro, minkälainen se oli Suomen pienen maan, Suomen ulkoministerin kannalta tämä tilanne. Oliko painostus kuinkakin kovaa, jotta liittyisimme USA:n koalitioon? Tai miten sä muistat tämän? Irakin sodan alustunnelma. Se oli aika hallitseva asia ja ei meitä kyllä suoraan painostettu, tai ei minuun ei esimerkiksi oltu mitenkään yhteydessä, mutta kyllä me tietysti tiesimme, mitä odotettiin, mutta mehän emme olleet suinkaan yksin, vaan tämä oli hyvinkin, pyrimme siihen, että Euroopalla olisi yhteinen näkemys tilanteesta, ja niinhän se oli, että eurooppalainen valtavirta ei tähän sotaretoriikkaan, ensinnäkin sotaretoriikan käyttöön, ja sitten niihin sodan perusteisiin yhtynyt, ja sen vuoksi se jäi YK:ssa ilman turvaneuvoston, edes turvaneuvoston enemmistö. Kysymys ei ollut, että veto-oikeus olisi ratkaissut, vaan siellä ei ollut turvaneuvoston enemmistöä, ja sellaiset maat kuten Ranska ja Saksa eivät hyväksyneet tätä hyökkäystä, koska sitä todistusaineisto, lainausmerkeissä todistusaineisto, joka osoittautui sitten vääristetyksi, niin ei antanut minkäänlaista oikeutusta tällaiselle kansainvälistä oikeutta rikkovalle hyökkäyssodalle. Ja sitten minähän on tietysti jälkikäteen aika lailla laajemmin tunnustettu se, että Irakin sota johti sitten hyvin monenlaisiin seurausvaikutuksiin. Ja sen sijaan, että se olisi vähentänyt terrorismia, se antoi terrorismille lisää käyttövoimaa. Ja tämä oli yksi niistä argumenteista, joita eurooppalaisilla tasolla nähtiin, että tässä sotaretoriikassa terrorismia vastaan on ongelmana, että siinä enemmän kuin siinä saadaan tapetuksi terroristeja, synnytetään potentiaalisesti uusia terroristeja lisää. Joo, ja noin 20 vuotta myöhemmin me voimme nähdä nyt Lähi-idän tilanteesta, että eihän se ole rauhoittunut millin vertaa tai mennyt kohti parempaa. Mennään sisäpolitiikkaan. Samana keväänä, kun tämä Irak-kysymys oli esillä, niin Irakiin liittyy myös Suomen eduskuntavaalit. Me tiedämme, mitä kaikkea siellä käytettiin. Ja vaalit päättyi niin kuin päättyi keskustapuolueen niukkaan voittoon. Silloin tuli hallitusvaihdos ja päiväkirjan mukaan sä olit jopa valmistautunut ja aika varma siitä, että Tuomioja ei enää jatka ulkoministerinä. Oliko tämä sun todenmukainen kuva vai oliko tämä Tuomiojan normaalia synkistelyä? No se oli sen hetkinen tunnelma ja arvio, joka sinänsä osoittautui vääräksikin, että ei se on, mutta se oli, vaalitunnelmahan oli hyvin poikkeuksellinen ja siinä oli tällainen hyvin henkilökohtainen, kun meillä tietysti vaalit ovat muutenkin tällaisia puoluejohtajien välisissä keskusteluissa ja vastakkainasetteluissa kiinnostuneita, niin siinä oli tämä jäätemäkin Nippunen asetelma ja siinä sitten tämä Irakin sota myöskin näytti omaa rooliaan, kun jäätemäki oli saanut käyttöönsä muistiot Suomen keskusteluista Washingtonissa niin, ja levitteli niitä sitten siinä vaalitaista. Ja sitten kun tämä jälkikäteen tämä sitten johti siihen, että pääministeri vaihtui, koska hän oli saanut pyytämättä ja yllätyksenä tämän asiakirjan, jonka jakeluun hän ei kuulunut. Ja sitten se johti siihen, että presidentti kansliassa toiminut Manninen joutui eroamaan ja myöskin hallituksen pääministeri vaihtui, mutta hallitus jatkoi ihan täsmälleen samalla ohjelmalla, että se loppujen lopuksi sujui yllättävän hyvinkin. Ja sitten minhän se yhteistyö Vanhasen kanssa, sekä oma yhteistyön että puolueen yhteistyö, sujuu varsin hyvin, että se oli tällaista kohtuullisen rauhallista hallituskautta tässä suhteessa. Tästä kirjasta saa sen kuvan, että sä olet sitä mieltä, että Anneli Jäätteenmäki olisi saanut tämän saman informaation oppositiojohtajana pyytämällä.
pyytämällä presidentin kansliassa, tai sulla on aika vahvasti tällainen kuva. Oliko tämä Jäätteenmäen operaatio ihan turha? No mä en nyt edes itsekään muista, täytyisi tarkistaa, mitä mä olen kirjoittanut silloin, mutta tätä, ei mulla ollut mitään varmaa tietoa asiasta. Mutta se mikä oli, ja siis jotain muunkin sitten jälkikäteen on esitetty epäilyjä, että olisiko Halosellakin ollut presidentillä, että näin ei todellakaan ollut. Siis hän oli yhtä yllättynyt ja sokeerattu tästä kuin kaikki muutkin. Joo, siis tämä mikä esitettiin aika tuoreeltaan, että tässä olisi niin kuin presidentti pelannut Paavo Lipposta vastaan antamalla oppositiojohtajan käsiin materiaalia, jolla Lipponen saadaan pudotettu. Tämä on aika mielikuvituksellinen. Mitä sä ajattelet tällaisesta? No, mun mielestä se on arvotonta väittääkään tällaista, koska kun tuossa omatkin muistiinpanoni kertovat, niin näin ei todellakaan ollut, eikä mulla ollut missään vaiheessa tällaista epäilyä, koska Halonen oli varsin yllättynyt ja sokerattu tästä näin, ja myöskin Mannisen roolista sitten siinä. Joo. Mennään eteenpäin tätä tiheää vuotta 2003. Siinä alkusyksyssä tapahtui Tukholmassa hirveitä. Sun läheinen ystäväs, valovoimainen ulkoministeri Anna Lindh murhattiin. Mitä tällainen herättää ihmisessä, kollegas? No, me olimme varsin läheisiä. Meillä oli, emme ollut häntä kovin pitkää aikaa tuntenut, mutta meillä oli hyvin läheinen ja erinomainen yhteistyösuhde. Että, niin kuin olen tuohon merkinnyt, niin se kyllä vaikutti aika raskaasti, se hänen menetyksensä. Ja totta kai silloin oli tietysti Ruotsissa suuri vaikutus, koska minä, niin kuin monet muutkin, pidimme häntä ilmiselvänä seuraavana pääministerinä, Perssonin seuraajana. Ja jos hän olisi seurannut silloin Perssonia, niin olisi todennäköisesti voinut vaaleissakin käydä niin, että sosiaalidemokraattinen hallitus olisi voinut jatkaa. Näinhän ei tapahtunut, ja siinä tuli Reinfeldtin porvarihallitus, mutta kyllä me tuon Carl Bildtinkin kanssa, vaikka me tietysti aika lailla vastakkaisia laitoja politiikassa edustamme, niin kyllä meillä syntyi ihan hyvä yhteistyösuhde. Miten sä ajattelet, nyt oltiinko Ruotsissa tällaisissa turvallisuusasioissa liian sinisilmäisiä? Kun ajatellaan, että 80-luvulla oli Olof Palmen murha takana, ja niin kun oliko tämä niin kun poliitikkojen henkivartiointi liian huonoa? Poliitikkojen niin kun henkivartion taso liian huonoa? Se on kyllä yllättävää, että Ruotsissa on näin, koska kyllähän sielläkin, mutta minulle sitten lukenut, niin kyllähän siellä on ollut siihen aikaan ja sen jälkeen niin kun aika vakava epäluottamussuhde niin kun poliisiviranomaisiin, ihan poliitikkojenkin taholla. Että siis, siitähän on, sitten kerrotaan vitsejä siitä, miten joku rikollinen sanoi, että nyt poliisi tutkii asiaa ja tämä on huono uutinen. Hyvä uutinen on se, että se on Ruotsin poliisi. mutta ihan vakavasti, niin kyllähän siellä oli tällainen jälkeenkin päin näkynyt epäluottamussuhde poliisiviranomaisten ja myöskin turvallisuuspoliisiin ja hallituksen välillä. Oliko sun tiedossa mitään tällaista etukäteisviitteitä mahdollisesta poliittisesta väkivallasta? Ei. Siis tämä sinänsähän se Anna Lindhin murha oli ihan selvästi yksityinen teko ja se on ihan kaikki selvitty. Mutta Olof Palmen murhahan on edelleenkin suurien kysymysmerkkien peittämä, että siitä ei ehkä lopullista totuutta tiedetä vieläkään. Nyt tänä vuonna, siis 2022, on tapahtunut paljon suhteessa Venäjään, meidän suhteessamme, koko maailman suhteessa Venäjään ja maailman tilanteessa. Jos sä vertailet Venäjää silloin 2003 ja 2004 ja Venäjää nyt, mikä on merkittävin ero? Sanotaan, että kyllä ne kaikki merkit tästä autoritaarisesta kehityksestä olivat silloin olemassa. Demokratiaa kavennettiin Venäjällä ja kun oppositiota vainottiin,
Ja mullahan ja se oli näköpiirissä, mutta se, että se tulisi johtamaan tähän, mihin se on nyt johtanut, sitä ei tietysti kukaan pystynyt ennakoimaan. Ja siis tämä ratkaiseva käännekohtahan, jossa nämä niin kuin Putinin aikomukset ja näkemykset tulivat, oli vasta 2007 se hänen puheensa Münchenin turvallisuuskonferenssissa, joka oli eräs käännekohta sitten 2008 Georgian sota ja 2014 sitten Krimin valloitus. Mutta kyllähän siis jälkikäteen on helpompi sanoa, että tämä oli hyvinkin loogista ja olisi mukaan ollut nähtävissä tämä kehitys. Mutta kyllä siellä siihen aikaan oli esimerkiksi ulkoministeri Igor Ivanov, joka oli Venäjän ulkoministeri silloin, kun tämä oli, niin hänen kanssaan syntyi myöskin ihan hyvä ja luottamuksen suhde. Minusta hän oli aika lailla gorbatsovilainen, mutta ei sillä lailla näkyvällä tavalla, että ei, ja me tiedämme varmaan, että hän ei ole kyllä tämän nykyisen Venäjän politiikan kannattajia. Me muistamme, että 90-luvulla vielä Jeltsinin aikana oli jopa puheita, jotka nyt tuntuu tietysti ihmeeltä, mutta puheita, että Venäjä voisi jopa integroitua länteen ja saada siis, jopa puhuttiin Naton jäsenyydestä jossain vaiheessa, mutta minkälainen, oliko tällaiset puheet enää pinnassa 2003-2004? Vai oliko se vastakkainasettelu selviytynyt tai siis selkiintynyt? Joo. No nyt on muistettava, että siis Suomessahan yleinen mielipide ja mielipideilmasto on ollut ällistyttävän vakaa liki 30 vuotta. Siis kylmän sodan päättymisen jälkeen, kun on säännönmukaisesti mitattu suomalaisten arvioita ja näkemyksiä sotilaallisesta liittoutumisesta, niin se on ollut hyvin vakaa, 60% vastaan, 25% puolesta plus miinus 5% enintään eri tilanteissa eri suuntiin. Ja tämä alkoi vasta viime syksynä muuttua, joten vaikka meillä oli, ja nyt jälkikäteen niin on ilmoittautunut toki paljon enemmänkin, niitä, jotka ovat sanoneet aina olleensa NATO-jäsenyyden kannalla, niin eivät he silloisissa olosuhteissa niin nähneet mitään mahdollisuuksia, eivät heillä ollut pyrkimyksiä tällaista todellisuudessa edistää, vaikka niin kuin näkyy tästä päiväkirjoistakin, niin kyllähän niitä epäluuloja minullakin oli siihen nähden, että meillä oli tällaisia NATOon haluavia silloin, ja en nähnyt siihen mitään perustetta. Ja kyllä mä olen kirjannut näitä tapahtumia, mutta todellisuudessa ottaa huomioon se hyvin vakaa mielipideilmaston, niin ei tällaista todellista tilannetta olisi syntynyt. Se, mikä oli paljon oleellisempi kysymys, oli se, että millä lailla eurooppalaista puolustus- ja turvallisuusyhteistyötä kehitetään. Ja sehän on tässä kirjassa ja näissä tuon ajan muistiinpanossa hyvin keskeisesti esillä. Tämä, joka johti sitten tähän artikla 427 hyväksymiseen, johon mekin vaikutimme kyllä aktiivisesti niin, että se saatiin aikaiseksi. Ja se minusta se suurin asia on se, että ei syntynyt jakoa Eurooppaan, vaan kaikki ovat saman artiklan alaisia. Ja oli olemassa tilanne, jossa Ruotsissa esimerkiksi katsottiin, että Ruotsi oli aika välinpitämätön, minkälaisen muotoilun se artikla saisi, koska jos se ei heitä tyydyttäisi, he jättäytyisivät sen ulkopuolelle. Ja silloin olisi luotu kahden joukkojen Eurooppa. Ja tämä vältettiin. Ja tämä on minusta tänä päivänä osoittautunut arvokkaaksi. Tässä on nyt yleisössä, mä näin, tässä oli muutamia ulkoministeriön eläkkeellä olevia excellenssejä. Voisitko arvioida nyt omasta ja heidän puolestaan Suomen ulkopolitiikan onnistumista noina vuosina? Ja sanotaan nyt 2000-luvun alusta lähtien. Joo. No mä olen tietysti jäävi omasta puolestani sanomaan yhtään mitään, mutta et se ole jäävi. Kyllä tuosta näkyy tuossa kyllä kirjastakin. Kyllä mulla oli erittäin korkea arvostus ja luottamus meidän virkakuntaan. Että mä en koskaan kokenut, että siellä olisi ollut minkäänlaista pyrkimystä toimia vastaan, vaan asioita pystyttiin käsittelemään hyvin avoimesti. Ja minä arvostin sitä korkeata ammattitaitoa ja ammattietiikaa, jota ulkoministeriön virkamieskunta edusti silloin ja edustaa tänä päivänäkin.
Sä virkasi puolesta kävit EU:n ja laajemmissa ulkoministeritapaamisissa jatkuvasti. Ketkä olivat Euroopassa sun läheisempiä yhteistyöpartteja kollegoissa? No lähin oli tietysti aina Anna Lindh. Ja sen jälkeenkin sitten hänen seuraajansa Lalla Freivalds olivat sellaisia, joiden kanssa niin oli sellainen luonteva yhteys, ja saatoimme soittaa milloin tahansa, jos oli jotain asiaa. Mutta ja sitten Saksan Joschka Fischer oli tietysti tällainen henkilö, jonka kanssa mulla oli ihan toimiva suhde. Tiedän, että edeltäjälläni oli ehkä vähän Joschkan sovinismiin liittyen tällaisia ongelmia, mutta mulla ei tällaista ongelmaa ollut. Ja ei oikeastaan ollut ketään sellaista, jolla ei olisi ollut tämmöistä negatiivista suhdetta. Että joissain maissa vaihtui ulkoministerit aika tiheään, varsinkin Italiassa olen laskenut, että olen ollut ainakin 8 eri ulkoministerin kanssa tekemisissä ulkoministerin aikana niin Italiassa. Mutta sitten sekin täytyy sanoa, että kyllä näistä pienissä maissa, niin esimerkiksi Irlanti oli aina sellainen maa, joka kanssa oli ulkoministeritasolla erittäin helppo keskustella ja yleensä olimme samaa mieltä asioista. Tämä päiväkirjajakso 2004 loppu on hyvin järkyttävä. Siinä Tapanin päivänä 2004 alkaa tihkua tietoja tsunamista ja sen mittasuhteista ja uhrien määrästä ja kaikesta. Nyt on kulunut aikaa jo tarpeeksi. Miltä se näyttää nyt? No kyllä se nyt näyttää siltä, että siitäkin on otettu opiksi, että niin kuin meidän kommunikaatiovälineemme ja yhteydenpito, me olemme varautuneet kerta kaikkiaan sellaiseen katastrofiin, joka sattui, mutta kyllä me improvisoitiin ja mä annan tästä erityisen tunnustuksen kyllä Risto Volaselle, joka oli silloin valtioneuvoston kansliassa pääministerin kansliapäällikkö, valtiosihteeri, niin kyllä me pystymme hoitamaan asiat niin kuin pitikin. Mutta sen jälkeen on sitten me kyllä parannettu monin tavoin, että jos nyt vastaava tilanne tulisi, niin varmasti ulkoministeriö pystyisi nopeammin ja tehokkaammin reagoimaan siihen, mitä tapahtuu. Ja kyllähän meillä on yksi tällainen nyt ihan viime aikoina vuosina ollut tämä operaatio, millä tämä Afganistanin vetäytyminen toteutettiin. Siinä tietysti puolustusministeriöllä oli päärooli, mutta ulkoministeriö myöskin hoiti oman osuutensa erittäin tehokkaalla tavalla. Et mä sanoisin näin, että meidän kriisivarautuminen on kaiken kaikkiaan erittäin korkealla tasolla. Ja aina on parannettavaa, se on ihan selvä, mutta verrattuna nyt sanoisin mihinkä maahan tahansa ja meidän resursseihin, niin kyllä asiat on meillä kunnossa. Siinä ihan niinä päivinä kuului tällaisia vaatimuksia ääniä, että ulkoministerin pitäisi matkustaa Thaimaahan tai joko. Oliko näissä vaatimuksissa mitään järkeä? No, mä noterasin sen, että sain selvän kiitoksen Punaiselta Ristiltä, että en matkustanut sinne, koska se olisi merkinnyt sitä, että siellä olisi jouduttu hoitamaan ministerin vierailua niin kuin sen kriisinhoidon ja haavoittuneiden ja loukkaantuneiden ihmisten hoidon kustannuksilla, että se saattoi jopa säästää ihmishenkiä, että näin ei tehty. Mutta tietysti välitön reaktio lehdistössä oli se, että pitäisi näyttäytyä aina paikalla, mutta kyllä mä uskon, että tämä jälkikäteen on ymmärretty, että tässäkin suhteessa meneteltiin ihan oikein. Joo. Se varmasti olisi vienyt resursseja, niitä pieniä resursseja, joita paikan päällä olisi. Siellä olisi pitänyt hoitaa ministerin turvaa ja muuta. Mutta meidän aikamme on nyt lopussa. Äkkiä tämä livahtaa. Voin editorina sanoa, että kirja on tiivistä kertausta niistä vuosista, mistä on kyse. Ja niihin tulee ihmeellinen. Mä olen monen politiikkaa harrastavan ja tutkivan kanssa puhunut. Tulee sellainen
alkaa tulla, kun lukee niin kun päivä päivältä etenevää storya, niin tulee sellainen ihmeellinen kihinä siihen, tai politiikka on tällaista. Eihän me muuten tiedä sitä, kun me luemme lehtiä ja katsomme TV:tä, että sellaiset sisäkuvat jää niin kun pois meiltä. Mutta tässä ne on mukana. Ja mä kiitän Erkki Tuomioja ja kiitän yleisöä. Ja signeeraus tapahtuu kohdehenkilö ajatellen relevantisti oikeassa ilmansuunnassa, eli täältä katsoen takavasemmalla. Tuolla Siltalan standilla, joka on tuossa 30-40 metriä tonne päin. Kiitos Erkki. Kiitoksia.